Täällä malttamattomana odotamme. Tulee. Joo, nyt nähdään. Näkee heti, että tää on ihan pro. No, siis mun mielestä on niinku kiva, että on tämmösiä niinku luonnon lahjakkuuksia, kato. Koira pysyy tossa ilman mitään ihmeempiä. Kato mitkä määrätietoiset askeleet. Joo, sen näkee niinku on päättäväinen. Päättäväinen asenne. Mitään muuta kuin 0. Joo, noin. siitä lähtee. Se huusi just sellaisella asenteella, että on tulekuppiin. Joo, ja kato kun hienosti. Ai. Kyllä nyt on. Kyllä, se toistaa just tota kiitä niinku pitääkin 17 kertaa. No, meneköhän se nyt ei hakannut koira. Hyvin. Ei se kehtaa tosi tuomarin näkee. Hienosti. On meinaa vauhti. On kyllä hieno koira. Kato kuinka kyykkää ohjaaja. Kato, nyt oli upea kontakti. Oli makea. Kato jalan liike. Kato. Kyllä lähtee. Noin, sitten. Ja siitä, kyllä. Toi meinaa pinkoa. Tää on sitä agiliten iloa. Tää on agilitia parhaimmillaan. Kato, potkaseeko koira. Potkasee. Ei osunut. Lipsahtaa harmittavasti viimeinen ketju. Oikein se lipsahti, kun se yritti potkasta. Niin. Ja sieltä otetaan sitten koko este Uudestaan. Miten kun mä oon korjattua ja matka jatkuu vielä. Aika huikee. Huikee, nopee. Vaude.